Rudolf Steinerin opetuksia kuolemanjälkeisestä elämästä. Antti Savinainen. Johdanto. Antroposofisen hengentieteen perustaja Rudolf Steiner esitti ensimmäisen yleiskatsauksensa kuolemanjälkeiseen elämään teoksessaan Teosofia, johdatus maailman ja ihmisen yliaistiseen tiedostamiseen vuonna 1904. Ja hän palasi tähän teemaan monta kertaa myöhemmin. Hänen esityksensä täydentyy uusilla tiedoilla, yksityiskohdilla ja näkökulmilla. Kuolemanjälkeisen elämän aihepiiri on Steinerin esityksissä niin laaja ja moninainen, että siitä on kokemukseni mukaan varsin vaikea saada selkeää kokonaiskuvaa. Tilannetta helpottaa Steinerin kuolemaopetuksista ilmestynyt Martin Burkhardin tiivis yleisesitys Kuolemanjälkeiset kokemukset. Kristiyhteisön pappi Ari Bugertin kirjat What Happens After We Die ja What Happens Before We Are Born valottavat kuolemanjälkeistä elämää monipuolisemmin ja laajemmin kuin sinänsä ansiokas Burkhardin kirjanen. Esitykseni Steinerin kuolemaopetuksista perustuu edellä mainittuin teoksiin. Vertainen lopuksi Steinerin kuolemaopetuksia Pekka Ervastin esityksiin kuolemanjälkeisestä elämästä. Elämän panoraama. Ihmisen kuoleman prosessissa ei-fyysinen valo alkaa loistaa sydämen kohdalla. Eetteriruumis, astraaliruumis ja minä nousevat pään yläpuolelle. Kuoleman hetki on suuremmoinen, odottamattoman ihana ja valtava. Se on syntymän hetki näkymättömään maailmaan ja hyvin merkittävä, koska kuoleman hetki pitää yllä ihmisen minätietoisuutta kuoleman jälkeisessä tilassa. Kuolemassa eetteriruumis siis virtaa ulos fyysisestä ruumista. Samalla se laajenee ja ihmisille näyttäytyvät kaikki hänen muistikuvansa, jotka ovat elämän aikana leimautuneet eetteriruumiiseen. Maallisen elämän kuvat ympäröivät ihmisen niin, että kaikki muistikuvat ovat samaan aikaan läsnä. Muistot ovat niin tuoreita, selkeitä ja eläviä, että ne eivät vaikuta muistolta tavallisessa mielessä. Ihminen näkee, kuinka hänen oma pieni kosmoksensa oli osa suurta, ylimaallista kaikkeutta. Kosmoksesta saapuva valo läpäisee ja täyttää elämän panoraaman. Panoraamakokemuksen jälkeen ihminen on oman valonsa varassa. Hengentieteen opiskelu vahvistaa tätä sielun valoa. Elämän kuvailma on kyllä elävä, mutta siinä ei ole elämän aikana koettuja tunteita mukana. Siinä ilmenevät seikat ovat objektiivisia, ne vain näyttävät tapahtuneet asiat ja kuinka ne vaikuttivat toisiin ihmisiin. Vaikka elämän kuvailman havainnointi ei sisällä tunteita, kaikki mitä ihminen teki tai jätti tekemättä maan päällä, jättää jälkensä eetterikehoon samoin kuin kaikki tunteet, ajatukset ja aikomukset. Elämän panoraamaa katsellessaan ihminen huomaa, että hän ei voi enää muuttaa mitään. Eri-ikäisenä kuolleet kokevat elämän panoraaman eri tavoilla. Lasten kokemus on lyhyt, koska heille on ehtinyt muodostua muistoja vain vähän. Toisaalta lasten syntymä edeltävä aika henkisessä maailmassa on panoraamassa läsnä. 35 vuoden ikä on merkittävä raja elämän panoraaman suhteen. Ennen tätä ikää elämän kuvailma vaikuttaa tulevan enemmän ulkoapäin. Yli 35 vuoden ikäisillä syntymä edeltäneen henkisen elämän muistot ovat hävinneet elämän panoraamasta. Ihmisen kantama eetteriaines levittäytyy ja vie maaelämän kokemuksen jumalallisen maailman kosmoksen vastaan otettavaksi. Poikkeuksen tästä säännöstä tekevät nuorena kuolleet, joiden eetteriruumit sisältävät vielä paljon käyttämättömiä elämänvoimia. Tällaiset eetteriruumit jäävät maan auraan, jossa ne voivat edistää ihmiskunnan henkistä kehitystä. Mainittakoon vielä, että jokaisen ihmisen eetteriruumissa on potentiaalinen uudistumisen ja ylösnousemuksen siemen, jonka jokainen ihminen on saanut lahjana Jeesus Kristuksen ylösnousemuksen jälkeen. Tämän siemenen voima jää kuitenkin piilotetuksi, jos ihminen ei ole elämänsä aikana saanut yhteyttä Kristukseen. Elämä eetteriruumissa ja elämän panoraama kestää 3 tai 4 päivää, minkä jälkeen eetteriruumis irtautuu tunneruumistaan. Tätä seuraa ohimenevä voimattomuuden tila, minkä jälkeen ihminen siirtyy kaamalookaan eli sielun maailmaan. Ennen siirtymistään sielun maailmaan ihminen näkee 2 henkistä olentoa edessään. Länsimaissa useimmat tunnistavat toisen Moosekseksi, jolla on laintaulut kädessään. Mooses näyttää, missä kohtaa ihminen poikkesi laista. Kristukseen liittyneet ihmiset havaitsevat puolestaan Mooseksen sijasta Kristuksen,
josta tulee osa heidän kohtaloaan ja myös heidän karmansa herra. Toinen hahmo on kerubi, jolla on kädessään leimuava miekka. Kerubi tuomitsee jokaisen poikkeaman oikealta tieltä. Mooses, tai jollakin ihmisellä siis Kristus, ja kerubi yhdessä osoittavat ihmisen karmallisen taseen. Kaamalooka eli sielun maailma. Sielun maailman taso. Ihmisen sisäinen sielun elämä ilmenee ulkoisena maailmana sielun maailmassa. Elämä sielun maailmassa on vapautumisprosessi, siirtymistä antipatiasta sympatiaan. Sielun maailma jakautuu 7 tasoon. Sen alin alue on pyyteen tulen taso, jossa ihminen vapautuu ruumiillisen elämän yhteydessä olevista itsekkäistä pyyteistä ja haluista. Sielumaailmassa ei ole enää mahdollista kokea fyysisiä nautintoja, vaikka halu näihin nautintoihin voi olla jäljellä. Tämä halu voimistuu äärimmilleen, kunnes halu lopulta sammuu. Tähän prosessiin liittyy tuskaa, joka voi olla voimakasta, koska tuskalta suojaava fyysisen olemassaolon tarjoava verho on kuolemassa poistunut. Jos ihmisellä on suhteellisen vähän fyysiseen elämään liittyviä haluja, hän kulkee pyyteen tulen alueen läpi huomaamatta sitä. Ihmiset, jotka kiinnittyivät elämänsä aikana kaikkiin päivän pikkutapahtumiin, joille kaikki muu kuin arkielämän tyhjenpäiväisyydet olivat vastenmielisiä, puhdistuvat tästä harrasta sielunmaailman toisella tasolla, eli virtaavan herkkyyden tasolla. Kolmannella, eli toiveiden tasolla, ihminen vapautuu toiveluonteestaan. Toiveiden toteutumisen mahdottomuus saa aikaa sen, että ne lopulta häviävät. Neljännellä tasolla, eli mielihyvän ja mielipahan tasolla, ihminen vapautuu ruumiillisuuteen sitoutuneesta itsetunnosta ja tajuaa, että todellinen ihminen ei ole fyysinen. Viides sielumaailman taso on sielun valon alue. Ihminen on saattanut saada iloa luonnosta ja ympäröivästä maailmasta, mutta ilo on ollut aisteihin rajoittunutta. Ihminen on saattanut pitää korkeimpana päämääränä aineellista hyvinvointia palvelevia instituutioita. Hän on voinut olla uskonnollinen ihminen, jolla on kaipuu paratiisiin. Tällaiset ihmiset löytävät paratiisinsa sielunmaailman 5. tasolta vain huomatakseen sen arvottomuuden. Kaikesta tällaisesta ihmisen täytyy vapautua. 6. toimivan sielunvoiman tasolla on idealistisia ihmisiä, tieteen ja taiteen harjoittajia. He ovat ajatelleet, että taide ja tiede ovat olemassa vain persoonallisen mielihyvän vuoksi. Heidän elämän aikainen toimintansa ei ole ollut itsekästä, mutta heidän vaikuttimenaan on ollut tekojen tuottama aistillinen tyydytys, josta heidän sielunsa täytyy nyt puhdistua. 7. taso on varsinainen sielun elämän taso, joka vapauttaa ihmisen viimeisestäkin taipumuksesta fyysiseen maailmaan. Lisäksi tämän tason opetus on luopua ennakkoluuloista ja oppia ymmärtämään kaikkia ihmisiä. Sielunmaailman kokemukset ja kullakin tasolla vietettävä aika riippuvat sukulaisuudesta, kutakin tasoa ja sen ominaisuuksia kohtaan. Mitä enemmän ihminen on elämänsä aikana vapautunut edellä kuvatuista sidonnaisuuksista, sitä tyydyttävämpää on hänen elämänsä sielunmaailmassa. Sielunmaailmassa tapahtuva moraalinen puhdistus. Sielumaailmaan siirtyneen ihmisen sisäisyydessä syntyy voimakas tunteva tahto sitä kohti, mitä viimeisin maaelämä on tarjonnut. Kyseessä ei ole päiväkokemusten muistelu. Nämä kokemukset jättivät ihmisen eetteriruumiin laajenemisen myötä. Sen sijaan ihminen kokee elämänsä tiedottomien unikokemustensa näkökulmasta. Hän elää menneen elämänsä yöyöltä lopusta alkuun päin. Ihminen näetkää unen aikana päivän kokemukset läpi, ympäristönsä ja toisten ihmisten näkökulmasta, mutta tiedottomasti. Sama tapahtuu kuoleman jälkeen, mutta tällä kertaa tietoisesti. Kaikkeen, mitä hän on ajatellut, tuntenut ja tehnyt, yhdistyy täydellinen moraalinen arvio. Ihminen saa kokea tuntien, millaisina toiset ihmiset ovat hänet kokeneet ja millaisiin tunteen he ovat hänen toimintansa vastaanottaneet. Hän kokee toisille aiheutetun kivun ja ilon. Hän näkee myös, mikä olisi kussakin tilanteessa ollut oikea teko. Tätä vaihetta kuolemanjälkeisessä elämässä kutsutaan myös kiirastuleeksi, joka kestää noin 1/3 ihmisen elämästä, eli unessa vietetyn ajan. Steiner antaa esimerkin siitä, miten vihan ja antipatian tunteet vaikuttavat sielun maailmassa. Opettaja on voinut herättää oppilaassaan antipatian tunteita esimerkiksi niin, että oppilas kokee opettajan kiusanneen häntä. Tästä aiheutuva
antipatia voi jatkua oppilassa luontaisesti myös opettajan kuoltua. Näin syntyvät ajatukset muodostavat esteen opettajan hyville aikeille henkisessä maailmassa. Sielun maailman moraalisesta puhdistuksesta voi aiheutua suuriakin kärsimyksiä, jotka samalla kehittävät ihmisen itsetuntemusta. Näiden kokemusten myötä ihmisessä kehittyy voima karmalliseen tasoitukseen. Tämä voima juurtuu ihmisen kuolemanjälkeisessä elämässä ja kehittyy seuraavassa elämässä tai seuraavissa elämissä karmallisten tekojen sovitukseksi. Tästä syntyy alitajusta karmaa muodostava tahto, joka vie ihmisen karmallisen sovituksen mahdollistaviin tapahtumiin. Sielumaailma kosmisena matkana. Edellä esitettiin sielumaailman tasot, jotka kuvasivat matkaa sielumaailmassa ihmisen sisäisyyden kannalta. Steiner esittää sielunmatka myös toisesta näkökulmasta, matkana kosmoksen kuusta, planeettamaailmaan ja aurinkoon. Sielumaailman eri tasoilla on siten tietyssä mielessä oma paikallinen vastaavuutensa. Sielumaailman neljä alinta tasoa muodostavat kuun alueen. Näissä tiloissa sielusta ikään kuin tulessa kulutetaan pois kaikki, mikä sitoo ihmistä maalliseen elämään. Ihminen kuitenkin ymmärtää, että näin täytyy olla ja että näin on hyvä. Ihminen hyväksyy tuskansa ja niistä hän kehittää virikkeet, joiden avulla seuraava maaelämä kulkee toisella tavoin. Seuraavaksi ihminen astuu ylempään sielunmaailmaan, Merkuriukseen, Venuksen ja Auringon alueille. Edellisen kuvauksen 5., 6. ja 7. sielunmaailman taso. Ihminen viettää toisten olentojen kanssa sosiaalista elämää, sikäli kuin hän on kehittänyt moraalisuutta, uskonnollisuutta ja henkisyyttä. Jos hänellä ei näitä ominaisuuksia ole, toisin sanoen ihmistä leimaa epämoraalisuus, epäuskonnollisuus ja ateismi, ihminen joutuu eristyksiin muista ja tuskaiseen yksinäisyyteen. Merkuriuksen alueella kohdataan sairauden ja ennenaikaisen kuoleman voimat. Siellä myös työstetään eettisiä käsitteitä ja niiden seuraamuksia. Venuksen alueella olemisen laatu riippuu siitä, onko hän elämässään osannut kokea luonnon ja maailman jumalallisuutta ja kunnioittaa sitä. Rakkauden kyky vahvistuu Venuksen kosmisen rakkauden voimien virtauksessa. Ihminen voi tällöin toimia terveyttä edistävien voimien palveluksessa. Näiltä alueilta hän saa terveet voimat astraaliruumiin muodostamiseen uudessa maaelämässä. Ateistista tulee Venuksen alueella täysin yksinäinen ja hän tietyllä tapaa jäätyy. Steiner menee jopa niin pitkälle, että hän sanoo materialismin olevan silmien repiä, joka tekee kuolemanportista astuneen ihmisen sokeaksi. Ihmiselle, joka oli usein vihan täyttämä, muuttuvat Venuksen rakkauden säteet vihan voimiksi. Tämä kokemus opettaa, että ihmisen on voitettava vihan tunne ja löydettävä harmonia. Auringon alueen elämään yhdistyminen edellyttää, että ihminen eläessään on harjoittanut suvaitsevaisuutta ja nähnyt kaikkia uskontoja yhdistävän ihmisyyden. Näiltä alueilta saadaan voimat eetteriruumiin jälleenrakentamista varten. Näiden aurinkovoimien vastaanottokykyyn vaikuttaa se, onko ihminen elämänsä aikana ymmärtänyt Kristusolentoa, ottanut vastaan Kristusvirikkeen. Toisaalta on pahoja ihmisiä, joilla on ollut suuria vaikeuksia jo käydä läpi kuun, Merkuriuksen ja Venuksen vaiheet. Heissä ei ole mitään, jolla he voisivat liittyä auringon elämään. Tämä tarkoittaa sitä, että tällaisten ihmisten on palattava hyvin nopeasti takaisin seuraavaan inkarnaation käymättä lainkaan hengen maailmassa. Mainittakoon vielä, että Steinerin mukaan ihminen elää suurimman osan kuolemanjälkeisestä elämästään auringon alueella. Devakaan eli hengenmaailma. Hengenmaailman tasot. Hengenmaailman eli Devakaanin ensimmäisellä tasolla ihminen elää niiden kanssa, joihin hänellä oli maaelämän aikana läheisimmät suhteet. Toisella tasolla hän liittyy ihmisiin yhteisen kunnioituksen, esimerkiksi yhteisen uskonnon perusteella. Siteet ystäviin ja perheeseen eivät katkea hänen siirtyessään hengenmaailman toiselle tai sitä korkeammille tasoille. Hengenmaailman tasot eivät ole erillisiä osastoja, vaan ne läpäisevät toisensa. Hengenmaailman kolmas taso sisältää sielullisen maailman pyyteiden, toiveiden ja tunteiden alkukuvat elävänä ajatusolemuksena. Kolmannella tasolla ilmenevässä sielullisuudessa ei ole mitään itsekästä. Siellä maallisessa elämässä suoritettu hyvä ja epäitsekäs uhrautuminen kantaa hedelmää. Ihmiskunnan hyväntekijät ovat saaneet tältä tasolta inspiraationsa hyvään.
ihmiskunnan kulttuuri ja tieteen, taiteen ja teknisten ajatusten osalta eteenpäin vienet ihmiset saavat puolestaan virikkeensä hengenmaailman neljänneltä tasolta. Ihmisen ei kuitenkaan tarvitse olla poikkeusyksilö, että tämä taso olisi hänelle merkityksellinen. Kaikki jokapäiväisen elämän ja oman elämän ahtaat piirit ylittävät pyrkimykset saavat alkunsa tältä tasolta. Ihmisen todellinen minä toimii henkenä hengenmaailman viidennellä tasolla. Tämä minä säilyttää aikaisempien ruumistusten kyvyt ja ruumistuu yhä uudelleen. Ihmisminä poistaa viidennellä tasolla aikaisempien elämiensä tuloksista tai epätäydellisyydet ja liittää nämä puhdistuneet tulokset henkisen maailman tarkoituksiin. Hän näkee oman menneisyytensä, eli ihmisessä herää jälleensyntymismuisti, ja hänessä herää myös ennakkonäkemys tulevista ruumistuksista. Henki minä kehittää tällä tasolla itseään voidakseen seuraavassa elämässä toteuttaa hengen tarkoituksia. Ihminen kykenee ammentamaan viidennen tason elämästä enemmän, jos hän on elämänsä aikana yrittänyt toteuttaa hengen tarkoituksia vireällä ajatuselämällä tai viisaasti toimivalla rakkaudella. Jos ihminen on saavuttanut elämänsä aikana vain vähän sellaista, jolla on sukulaisuutta viidennen tason kanssa, hänessä syntyy pyrkimys omaksua tarvittava virike seuraavassa maaelämässä. Ihminen tajuaa tällä tasolla, että seuraavan elämän tuskallinenkin kohtalo voi olla hänelle ehdottoman välttämätön. Hengenmaailman seitsemäs taso vie ihmiset kolmen maailman rajalle, jossa hänelle selviää kolminaismaailman olemus, eli fyysisen, sielullisen ja henkisen maailman olemus. Hengenmaailma kosmisena matkana. Ihminen pääsee hengenmaailmaan, kun hän on sielunmaailman puhdistuksen jälkeen saavuttanut objektiivisen näkemyksen itsestään ja elämästään. Ihminen valaisee sisäisellä valaistusvoimallaan hengenmaailman maiseman. Hän unohtaa kaiken kärsimyksen ja hänestä tulee avoin ja vapaa. Hän hankkii uuden ruumistuksen rakentamiseksi tarvittavat voimat hengenmaailmassa. Jos sisäinen valovoima riittää, ihminen etenee tietoisena auringon ylisiin planeettamaailmoihin, Marsin, Jupiterin ja Saturnuksen alueelle. Siellä häntä vievät eteenpäin hänen henkistä koskevat käsitteensä, sisäiseen uskonnollisuuteen perustuva kyky tiedostaa itsensä kokonaisuuden jäseneksi ja objektiivinen itsetuntemuksen kyky. Hän alkaa samalla rakentaa uuden elämän fyysisen ruumiin aihioita korkeampien olentojen johdolla ja yhdessä itselleen läheisten edesmenneiden kanssa. Ihminen myös säteilee voimia maan päällä elävien keskuuteen. Saturnuksen jälkeen saavutetaan planeetaarisen kosmoksen raja, eli korkeamman hengenmaailman raja. Steiner kutsuu korkeampaa hengenmaailmaa myös kiintotähti taivaan ja eläinradan alueeksi. Tavallisesti ihminen kulkee näiden alueiden läpi tiedottomana. Ne harvat, jotka säilyttävät tietoisuutensa, saavat tulevassa maaelämässään aikaan maankulttuurin edistymisen. Ihminen lähestyy kuoleman ja syntymän välistä keskivaihetta, jolloin hänen valonsa hämärtyy, kunnes ihminen on itsensä sulkeutuneena täydellisessä pimeydessä, eikä hänellä ole enää tietoisuutta ympäristössään. Tätä Steiner kutsuu maailman keskiyöksi. Ihminen kokee itsensä olemusytimessään, jossa hänen menneisyytensä ja tulevaisuutensa avautuvat. Korkeampien olentojen voima virtaa suoraan hänen sisäisyyteensä. Ihminen näkee ihmisyyden suuren esikuvan ja hän kehittää tahtoa pyrkiä todella seuraamaan tätä esikuvaa. Ihminen tuntee oman epätäydellisyytensä. Vaikka ihminen ei havaitse ylemmän hengenmaailman ympäristöä, hän muistaa hengenmaailmassa kokemansa ja tämä kypsyy tietämiseksi. Lopulta hän tympääntyy tietämiseen, siitä tulee hänelle sietämätöntä. Hän kokee eristyneisyytensä jumalmaailmasta ja yksinäisyyden syvyydestä muotoutuu kaipaus astua maailmaan, uuteen inkarnaatioon. Edellisten elämien kuvat tulevat takaisin hänen tietoisuuteensa. Ihmisessä herää voimakas halu hyvittää uudessa elämässä aikaisempien elämien teot. Ihmisessä kypsynyt jumalainen viisaus auttaa hän työstämään uuden maaelämän luonnosta, joka oli jo aloitettu astraalielämässä. Paluu uuteen elämään. Hengenmaailman kokemusten jälkeen alkaa laskeutuminen hengenmaailmasta sielunmaailmaan, Saturnuksen, Jupiterin, Marsin ja auringon alueiden läpi. Myös paluumatkalla auringon alueella vietettävä aika on pitkä. Ihmisen katse kiinnittyy esi-isien ketjuun, jonka lopussa ovat uuden inkarnaation vanhemmat. Tämä esi-isiin liittyminen alkaa jo satoja vuosia ennen syntymää. Siinä määrin kuin se on mahdollista, uuden elämän kohtalo saatetaan Venuksen ja Merkuriuksen piirissä harmoniaan tulevan perheen ja muiden läheisten ihmisten kohtaloiden kanssa. Uuden inkarnaation ihmisruumiin alkuaihe työstetään paluumatkalla.
Kuun alueelle astuminen on samalla hedelmöittymisen hetki. Ihmisen henkiitu, jota on työstetty hengenmaailmassa, yhdistyy fyysiseen alkioon jo ennen kuin ihminen on muutoin yhdistynyt kehittyvään fyysiseen olemukseen. Ihmisen minä vaikuttaa ennen syntymää epäsuoraan ja syntymän jälkeen suoraan ruumiiseen. Hänellä on elämänvoimia, joilla fyysinen perimäaines läpäistää. Ihmisen lähestyessä maan tietoisuusvoimat muuttuvat yhä enemmän elämänvoimiksi. Tällöin hänen tietoisuutensa hämärtyy ja lopulta hän vaipuu syvään tiedottomuuteen. Tätä ennen ihminen näkee tulevan maaelämänsä ennakkokatsauksen. Elävien yhteys kuolleisiin. Kuolleiden suhde ajattelu muuttuu kuoleman hetken jälkeen. Ajatuksista tulee ulkoisia, havaittavia ilmiöitä. Kuolleet voivat nähdä myös maan päällä asuvien ajatuksia. Maan päällä elävien rakastavat ja lämpimät ajatukset ovat suuri lahja edesmenneille läheisille. Ne tekevät heidät onnelliseksi. Rakastavien ajatusten vastaanottamista sielunmaailmassa voi verrata maan päällä koettavaan elämää rikastuttavaan taideelämykseen. Itsemurhan tehneiden tilanne on kuoleman jälkeisessä elämässä hyvin vaikea. He ovat tehneet epätoivoisen teon, mikä jättää tyhjyyden tunteen ja suuren kaipauksen fyysistä ruumista kohtaan. Tämä aiheuttaa voimakasta kärsimystä astraaliruumissa. Jano kohdistuu myös minään, jonka itsemurhan tehneet ovat menettäneet. Steiner antoi kauniin mietiskelyohjeen, jolla voi auttaa itsemurhan tehnyttä. Bugert, What Happens After We Die, aikaisemmin julkaisematon, käännös, Antti Savinainen. Tahtosi oli heikko, vahvista tahtoasi. Lähetän sinulle lämpöä kylmyyteesi, lähetän sinulle valoa pimeyteesi. Rakkauteni lähetän sinulle, ajatukseni lähetän sinulle, avaa itseäsi enemmän. Steiner suosittelee henkisistä asioista, ei siis pelkästään kuolemanjälkeistä elämästä, lukemista kuolleille. Aluksi ajatukset suunnataan kuolleeseen ikään kuin hän istuisi vastapäätä. Varsinainen ääneen lukeminen ei ole välttämätöntä. Oleellista on keskittyä tarkasti ajatuksiin, samalla kun kuollut ihminen pidetään mielessä. Jokainen ajatus on ajateltava perusteellisesti. On helpompi tavoittaa ihmiset, jotka lukija tunsi hyvin elämän aikana, mutta on mahdollista tavoittaa myös vähän etäisempiä ihmisiä. Tässä tarvitaan lämpimän ajatuksen suuntaamista kuolleeseen niin, että tämä havahtuu vähitellen huomaamaan ajattelijan. Tietääkö henkisen asioiden lukija, että kuollut tosiaan kuulee häntä? Steiner vastaa tähän, että sen voi sisäisesti tuntea. Tarkkaavainen lukija voi huomata lukemisen aikana omalaatuista lämpöä. Vaikka kyseinen vainaja ei kuulisikaan lukemista, huolellisesta lukemisesta on hyötyä muulla tavalla. Henkisten maailmien olennot eivät osaa lukea ihmisten kirjoja, mutta maan päällä elävissä ihmisissä elävä henkinen tieto vastaa kuolemanjälkeisissä tiloissa oleville ja muille henkisille olennoille fyysisen maailman kirjoja. Steiner toteaa, että hengen tiedettä on mahdollista oppia vain maan päällä ja sen on täältä kulkeuduttava henkisiin maailmoihin. Vertailua Pekka Ervastin opetuksiin. Ervast palasi yhä uudelleen kuolemanjälkeisen elämän kuvailuun eri näkökannoilta. Ervastin näkemykset tulevat hyvin esille muun muassa teoksissa Elämää kuoleman jälkeen, Kuka auttaa meitä kuolemassa, Uni ja kuolema sekä kokoomateoksessa Kuolema ja kuolemanjälkeinen elämä. Pääpiirteissään Steinerin opetukset ovat varsin samanlaisia kuin Ervastin kuvaukset kuolemanjälkeistä elämästä. Jonkin verran eroja löytyy yksityiskohdissa. Ervastin opetukset elävien yhteydestä kuolleisiin vastaavat hyvin edellä kuvattuja Steinerin opetuksia. Ervast suosittelee, että kuolleelle ystävälle luetaan rauhallisesti jokin hyvä esitys kuolemanjälkeistä elämästä, varsinkin jos hänellä ei ollut oikeanlaista käsitystä kuolemanjälkeisen elämän luonteesta. Ervast antaa Steineria tarkemman kuvauksen itsemurhan tehneestä. Hän jakaa itsemurhan tehneet kolmeen luokkaan. Ervastinkin mukaan useimpien itsemurhaajien kohtalo ei ole toivoton, vaan heitä voidaan auttaa näkymättömässä maailmassa. Auttajana voi olla elävä ihminen tai edistynyt vainaja. Ervast kuvaa elämän panoraamaa varsin samalla tavalla kuin Steiner. Kuvauksissa on kuitenkin yksi merkittävä ero. Elämän kertaukseen liittyvä objektiivinen, kunkin teon tai tekemättä jättämisen moraalinen arvio. Objektiivinen tuomio on mahdollinen, koska elämän kertaus tapahtuu korkeamman minän valossa. Steiner puhuu puolestaan kosmoksesta saapuvasta valosta, joka täyttää elämän panoraaman. Steinerin kuvauksessa ihminen havainnoi elämän panoraaman kuvia, mutta ei tee niistä moraalista arviota.
Steinerin mukaan moraalinen arvio tulee elämän panoraaman lopussa ennen siirtymistä sielun maailmaan. Mooses tai joillekin ihmisillä Kristus ja kerubi ilmaisevat, missä kohtaa hän poikkesi elämänlaista. Ervastinkin mukaan ihminen kohtaa kuolemankynnyksellä kristikunnassa Mooseksen, joka edustaa useimmille sitä moraalia, jota heille on elämän aikana opetettu ja jonka he ovat hyväksyneet. Jos ihminen on seurannut elämässään Jeesuksen opetuksia, hän kohtaa Mooseksen sijasta Jeesus Kristuksen, kuten Steinerkin opettaa. Ervas toteaa lisäksi, että ihminen saa tavata oman opettajansa persoonallisesti kirstulivaiheen eri moraalisen puhdistuksen jälkeen. Kohtaamisen tarkoituksena on valmistaa ihmistä uutta inkarnaatiota varten. Ervasten mukaan elämänkertauksen jälkeen korkeampi minä erkaantuu persoonallisuudesta, minkä jälkeen korkeampi minä sulkeutuu ikuiseen kuolemattomaan tilaansa. Tällä on sellainen vaikutus, ettei ihminen voi aloittaa kuoleman jälkeisessä elämässään varsinaisesti mitään uutta. Persoonallinen minä, tai mitä siitä on puhdistuksen jälkeen jäljellä, yhtyy korkeampaan minän vasta taivastilan lopussa. Steinerin kuvauksista en ole löytänyt vastaavaa kuvausta alemman ja ylemmän minän erkanemisesta. Steinerin mukaan elämän panoraama kestää eetteriruumiissa vietetyn ajan eli useita päiviä, kun taas Ervastin mukaan elämänkertauksen muistikuvien katselu kestää korkeintaan muutamia tunteja. Tämän jälkeen ihminen elää Ervastin mukaan muutaman päivän eetteriverhossaan ja voi joskus näyttäytyä läheisilleen. Sen jälkeen ihminen vaipuu tajuttomuuden tilaan vuorokaudeksi tai pariksi, minkä jälkeen hän herää sielun maailmasta, jota Ervast kutsuu tuonelaksi. Myös Steinerin mukaan siirtymistä sielun maailmaan edeltää tajuttomuuden tila. Steinerin kuvauksissa ihmisen itsensä suorittaman tekojen moraalinen arvio tapahtuu sielun maailmassa. Ihminen käy läpi sielun maailmassa elämänsä läpi lopusta alkuun päin yöelämänsä näkökulmasta. Hän tuntee itsessään toisille aiheutetun mielipahan ja tuskan ja puhdistuu moraalisesti. Tämä on myös Ervastin opetus. Ervast nimittää alinta sielun maailman tasoa manalaksi ja kuvailee sen oloja helvetin kaltaisin ilmaisuin. Steiner käyttää samankaltaisia ilmaisuja teoksessaan antroposofinen hengentiede pääpiirteittään. Lainaus. Alimmalla sielumaailman tasolla on ei-inhimillisiä olentoja, joiden ulkomuoto voi olla henkiselle silmälle kammottava ja joiden halut suuntautuvat pahuuteen. Lainaus päättyy. Ervast kutsuu sielumaailman toista tasoa tuonelan tuviksi, joiden läpikäyvänä piirteinä on menneen elämän arkipäiväisiin asioihin takertuminen, elämän harmaus ja ikävyys. Steiner ilmaisee saman asian puhumalla arkipäivän tyhjänpäiväisyyksistä. Ylipäätään Ervastin ja Steinerin kuvaukset sielun maailman eri tasoista ovat varsin yhtäpitäviä. Steiner kuvaa matkaa sielun maailmassa ja hengen maailmassa myös kosmisena matkana planeettamaailmien halki aina kiitotähtialueelle saakka. Myös Ervast esittää kuolemanjälkeistä elämää samankaltaisin käsitteen. Ihminen on kiirastulessa Merkurius-Venuksen puhdistavan tulivirran vaikutuksen alainen. Tämä puhdistusprosessi tapahtuu Ervastin mukaan maan astraliruumin eli kuukehon piirissä, josta ihminen siirtyy maapallon minä-organisaation eli aurinkokehon vaikutuspiiriin, jossa ihminen elää taivaselämäänsä. Kauimmat planeetat Mars, Jupiter ja Saturnus ovat kaikki auringon piirissä, joka on henkisessä mielessä koko aurinkokunnan laajuinen. Useimmille ihmisille riittää Marsin koulu, vain harvat jatkavat Jupiterin ja Saturnuksen koulussa. Mahdollisena erona Steinerin esityksen on se, että Steinerin esityksessä aurinko on sielumaailman 7. taso, kun taas Ervastilla maan aurinkokeho sisältää kaikki hengenmaailman planeetat. Voi myös olla niin, että Ervastin käsite maan aurinkokeho ja Steinerin kuvaava auringon piiri eivät ole aivan samoja asioita. Ervastin mukaan ihminen elää alemmassa taivastilassa elämänsä vielä kerran uudestaan, tällä kertaa alusta loppuun ilman suruja ja pettymyksiä. Kaikki hänen toivomansa hyvää toteutuu täydellisesti. Alempi taivastila päättyy, kun kirkastunut persoonallisuus nousee niin korkean onneen, ettei hän sitä enää kestä. Ihminen kuolee pois persoonallisuudestaan ja siirtyy ylempään taivaaseen, jossa korkeampi minä elää. Tämä ihmisen jumalallinen minä ottaa itsensä persoonallisuudesta sen, mikä siinä oli pyhää ja korkeaa. Ihminen muistaa ylemmässä taivastilassa aikaisemmat elämänsä ja korjaa niitä. Hän näkee myös tulevan elämänsä ja näkee, mikä läksy hänelle on annettu suoritettavaksi. Ervastin ylemmän taivaan kuvaus vastaa hyvin Steinerin hengenmaailman 5. tason kuvausta. Taivastilan lopussa ihminen näkee Ervastin mukaan Jumalan pojan ihanteen ja sen, että hän on itse kaukana täydellisyydestä.
Kirkastettu minus näkee, että oppiminen ja täydellistyminen voi tapahtua vain syntymällä uudelleen maan päälle. Tämä vastaa erinomaisesti Steinerin kuvausta, jonka mukaan ihminen näkee ihmisyyden suuren esikuvan ja tuntee oman epätäydellisyytensä. Steinerin kuvaus uuden inkarnaation prosessista on ervasti vastaavaa kuvausta yksityiskohtaisempi. Pohdintaa. Lukijan on hyvä huomata, että tässä esitetty yhteenveto edellyttää valintaa, joka perustuu kirjoittajan omiin arvioihin siihen, mikä on oleellista. Kun sain yhteenvedon valmiiksi, olin itse asiassa yllättynyt siitä, kuinka lähellä Steinerin ja Ervastin kuvaukset ovat toisiaan. Erojakin toki on, mutta ne eivät mielestäni vaikuta kokonaiskuvaan. Esimerkiksi eroja näyttää olevan elämänkertauksen kuvauksessa, jonka voisi kuvitella olevan helpoin tutkittava hengentieteen menetelmillä. Steinerin elämän panoraaman kuvauksesta näyttää puuttuvan moraalisen arvion elementti, jota Ervast ja nykyaikaiset kuolemanrajakokijat voimakkaasti korostavat. Toisaalta Steinerin esityksessä elämän panoraaman moraalinen arvio tapahtui juuri ennen siirtymistä sielun maailmaan. Kyseessä on siten vain eroavaisuus ajoituksessa. Joka tapauksessa elämäntekojen sisäinen moraalinen arvio ja työstäminen tapahtuu sekä Steinerin että Ervastin mukaan sielun maailmassa. On varsin selvää, että kuolemanjälkeinen elämä on jokaiselle ihmiselle jossain määrin erilainen. Tämän vuoksi yhtenäisen kuvauksen antaminen yhdessä esityksessä on jo lähtökohtaisesti vaikea, ellei mahdotonta. Ervast ratkaisi tämän niin, että hän eräissä esitelmissään esitti erikseen tavallisen ihmisen, kehittyneen ihmisen ja ihmiskunnan auttajien kuolemanjälkeisen elämän. Ervastin esitelmissä on myös paljon sielunmaailman eri tasojen kokemusten kuvausta, jota voisi luonnehtia hyvin intiimiksi. Steinerin kuvauksissa on jonkin verran mukana yksittäistapauksia, mutta kuvausten ote on enemmän yleispätevyyteen pyrkivää. Steiner ja Ervast olivat kumpikin esoteerisen kristinuskon syvällisiä esittäjiä. Tämä näkyy myös kummankin kuolemanjälkeisen elämän kuvauksissa. Steiner tuo muun muassa esille, kuinka Kristukseen liittyminen elämän aikana vaikuttaa kuolemanprosessin eri vaiheissa. Ervast puolestaan korostaa, kuinka Jeesus Kristus muutti kuolemanjälkeisiä oloja ja mahdollisti työllään uudenlaisen kuolemankulttuurin luomisen. Ervast tuo myös esille, että Jeesus Kristus avasi uuden taivaan, joka on avoin kaikille, uskonnosta riippumatta, jotka ovat elämänsä aikana joutuneet kosketukseen sielussaan Kristuksen kanssa. Tämä näkyy muun muassa siten, että heidän sydämessä on puhjennut rakkauden ruusu. He osaavat rakastaa kaikkia eläviä olentoja jumalallisella rakkaudella. Kuolemanjälkeinen elämä on hyvin kiehtova kysymys, johon hengentiede avaa huikeita näköaloja. Oleellista on kuitenkin kysyä, miten nämä opetukset auttavat ymmärtämään elämää, jota nyt elämme. Kuolemanjälkeisen elämän laatu riippuu täysin tämän elämän valinnoistamme ja toiminnastamme. On mahdollista aloittaa sielunmaailmassa tapahtuva pakollinen puhdistus vapaaehtoisesti jo elämän aikana. Voimme pyrkiä kasvamaan totuudellisuudessa, ajatusten ja tunteiden puhtaudessa, myötätunnossa ja rakkaudessa. Kyseessä on meditatiivinen itsekasvatuksen tie, jolla ihminen voi lähestyä ihmisyyden suurta esikuvaa. Ihminen on todellisessa minässään jumalallinen henkiolento. Kuolemanjälkeinen elämä näyttää, että yhteyden ylläpitäminen maa-elämän aikana korkeampaan minäämme voidaan sanoa Kristukseen, tuo mukanaan henkisen valon myös kuolemanjälkeisiin tiloihin. Ihminen näkee ennen syntymänsä maa-elämän pääpiirteet ja henkisen tehtävän, jonka hän lupaa täyttää. Käsittääkseni tämän lupauksen lunastaminen alkaa jo sillä, että ihminen herää etsimään elämän totuutta.